Tervehdys kaikille ja oikein hyvää vuoden viimeistä päivää. Niin vaan tääkin vuosi alkaa olemaan takana päin, että mahtuuhan tähänkin vuoteen monenlaista. Vuoden työt on saatu päätökseen ja ensi vuonna lähdetään taas uuteen vuoteen. Eli tässähän vaihtuu vuosi tänä iltana yönä. Eli haluan toivottaa edelleenkin kaikille oikein hyvää ja onnellista 2019 vuotta. Tulevaa semmoista. Joo, tässä vähän näette paljon täällä Helsingin alueella lunta, että eihän täällä hirveän paljon ole. Tällä hetkellä on 1 astetta pakkasta ja lunta on aika vähän, voi sanoa näin. Mitä tuo nyt sivuilla vähän näkyy. Tiet on aivan auki. Lupas tänään illalla aikamoista myrskyä jonnekin päin Suomeen, jopa 2-4 metriä sekunnissa, niin se on jo aika myräkkä. Saa nähdä, miten se Helsinkiin tulee, mutta jos minnekin vielä tuleekin, niin pidetään hatusta kovaa kiinni. Joo, niin olkaa ihmiset oikeasti varovaisia niiden rakettien kanssa. Mä en tänä vuonna itse osta. Mä oon silloin, kun lapset oli vähän pienempiä, niin mä ostin, mutta on jo teini-iässä ja muut on jo loput on aikuisia, niin mä jätän nyt väliä katteleen autin, kun muut ampuu. Mutta tosiaan, olkaa varovaisia, se tulekaa ja eläkää ihmisiksi. Mahtavaa tulevaa vuotta kaikille ja kun elää hyvin, on hyvä elää ja hyvä olla. Ei muuta kuin hyvää uutta vuotta.